Mitä mieltä tästä kokonaisuudesta? No heti mun alkuen en olisi tullut ikinä ostaneeksi kahvia, koska ei mulla olisi ollut kolikkoja mukana tähän. No niin, hyvä. Sain sit kuitenkin tästä vaivanpalkaksi. Ekasta vaivanpalkasta kolikosta. Tää on ihan bönttöä tää näin. Kestää monia sekuntia mun päivästä menee hukkaan syödä kolikot koneeseen. Kauhean määrä nappeja, vähän ehkä vähän liikaa nappeja. Okei. Okay. Ja mä otan maitokahvin. Suodattu kahvin maidolla. Noin. Sieltä tippu lasi. Se oli helpompaa kuin edellisessä. Munkin tuli valmiina tai joo, juttu. Mut senkin pystyy helposti korvaamaan. Ja... eipä siinä. Kauan kestää. Kauan kestää. Ja onks tässä? Ei tässä ole edes mitään sellaista edistymispalkkia, vaikka yleensä näissä on. Mm. Nytkin kuulostaa, että mitään ei tapahdu, mutta ei saa ottaa mukiin. Nyt saa. Kohtelias toi. Remove cup. Käs. Muoto. Voisiko se niinku, onks toi näytön sijainti itseasiassa vähän? No se on ihan siis, kun se, mä katon tonne noin, milloin mun kahvi on valmis, ja sit tuolla näkyy jo tuolla kahvi pois. Kyllä se nyt tajuisi, kun on kerran käyttänyt, että tonne pitää katsoa. Tosi hyvä. Joo. Kyllä teillä on potentiaalia pistää tää aika paljon paremmaksi. Hyvä, kiitos.